ihan päävalona kyllä toi. Saa muuttaa vaikka siihen mitenkään. Laitetaan näistä vaan se hyvä perussuunti se, ketä ei saa koskee enää. Edes basisti ei saa koskee bassoa. Tällaisia videoita on tullut niinku tänne. No ei, mutta katsotaan. Ihan vähän hajaus ääni tossa keskivaiheella. On niin hektistä tää meininki. Joo, säästetään kerran. Liikuiko mikrofonista vähän kauas? Ehkäpä joo, ehkäpä joo. Sama vielä. Ja loppu vuosi. Niin. Something is the norm of the world! Perkele. Vielä vaan, niin katsellaan, mä pean tosta vaikka vähän eteen. Katsotaan mikä näyttää. Niin, niin mä vetän se vika vielä.